Teräksen karkaisussa on kolme vaihetta. Austenitointi, jossa kappale kuumennetaan karkaisulämpötilaan. Sammutus, eli nopea jäähdytys. Ja päästö, lievä uudelleenlämmitys, jonka jälkeen kappale saa vapaasti jäähtyä. Karkaisu- ja päästökäsittelyillä säädetään teräksen ominaisuuksia laajoissa rajoissa. Rauta on kiteinen metalli. Puhtaan raudan kiteitä kutsutaan ferriitiksi. Kiteet ovat muodostuneet rauta-atomeista, jotka ovat asettuneet tarkoin määrättyyn järjestykseen. Tätä kiteen sisäistä järjestystä kuvataan käsityshila. Tämä muodostuu lukemattomista niin sanotuista yksikkökopeista, joiden suhteen atomit ovat järjestyneet. Raudan atomit ovat järjestäytyneet tilakeskeiseen kuutiolliseen järjestykseen. Yksikkökopin jokaisessa kulmassa on yksi rauta-atomi sekä keskellä yksi. Tilakeskeisen kuutiollisen ferriitin ominaisuuksia ovat hyvä muovattavuus. Atomitasot voivat liikkua toisiinsa nähden ilman, että kide särkyy. Huono hiilen liuotuskyky, yksikkökopin atomien väliin jäävä tila, niin sanottu välisija, on liian ahdas seosatomeille. Austenitoinnin aikana ferriitin kiderakenteessa alkaa tapahtua merkittäviä muutoksia. Tietyssä lämpötilassa rauta-atomien paikat hilassa muuttuvat. Nyt yksikkökopin keskellä ei ole atomia, mutta nurkissa ja sivutahkojen keskellä on kussakin yksi. Tätä hilamuotoa kutsutaan pintakeskeiseksi kuutioksi ja raudan olomuotoa austeniittiseksi. Tämän olomuodon merkittävä ominaisuus on hyvä hiilen liuotuskyky. Atomien väliin jäävä tila on nyt suurempi, joten ympäristössä olevat hiili ja muut seosatomit pyrkivät näihin välisiä koloihin. Hilamuutokseen liittyy myös pieni yksikkökoppien tilavuuden kasvaminen. Lisäksi on huomioitava, että austeniittinen olomuoto karkaistavilla teräksillä esiintyy yleensä vain korkeissa lämpötiloissa. Kun kappaleen annetaan jäähtyä vapaasti, austeniitti muuttuu takaisin tilakeskeiseksi ferriittiseksi kiderakenteeksi. Mutta jos jäähdytys suoritetaan tarpeeksi nopeasti, niin kuin karkaisuun liittyvässä sammutuksessa, muutos ferriitiksi ei ehdi tapahtua. Rauta-atomit ehtivät järjestäytyä tilakeskeiseen muotoon, mutta osa hiiliatomeista jää pienentyvän yksikkökopin välisijaan loukkuun, estäen tilavuuden pienenemisen tarpeeksi. On saavutettu karkaisun päämäärä, kova, martensiittinen kiderakenne. Rakenteelle on ominaista suuret sisäiset jännitykset, jotka johtuvat hiilen jäämisestä välisijaan. Yksikkökopin tilavuus on jäänyt suuremmaksi kuin alkuperäisellä ferriitillä. Kiteistä on tullut hauraita ja erittäin kovia. Päästölämpötilan ja ajan valinnoilla pienennetään kiteiden sisäisiä jännityksiä. Kappaleeseen saadaan halutut lujuus- ja kovuusarvot.
Kuten muistamme, puhdas rauta koostuu pienistä ferriittirakeista. Pehmeytensä vuoksi aineella ei juurikaan ole teollista käyttöä. Raudan seosaine hiili muuttaa seoksen ominaisuuksia siten, että tuloksena on teollisuuden yleisesti käyttämä rakenneaine teräs. Seuraamme rautahiili olotilapiirroksen avulla hiilipitoisuuden ja lämpötilamuutosten vaikutuksia teräksen kiderakenteeseen. Piirrokseen on viivoilla rajattu tärkeimmät kiderakenteen muutosalueet. Äärimmäisenä vasemmalla on puhtaan raudan alue. Kun hiilipitoisuutta lisätään, alkaa muodostua kiteitä, joita kutsutaan perliitiksi. Perliittikide muodostuu vierekkäin olevista ferriitti- ja sementiittilamelleista. Sementiitti on raudan ja hiilen kemiallinen yhdiste, rautakarbidi. Se on erittäin kovaa ja haurasta. Hiilipitoisuutta edelleen lisättäessä perliittikiteiden osuus kasvaa, kunnes 0,8% seos on pelkkää perliittiä. Perliitillä on hyvä vetolujuus ja kulumiskestävyys, mutta se ei ole yhtä muovattavaa kuin ferriitti. Hiilipitoisuuden noustessa yli 0,8%, ylimääräinen sementiitti asettuu perliittikiteiden välisille rajapinnoille. Tämä rajasementiitti tekee teräksestä erittäin hauraan, eikä se ole käyttökelpoista ilman erillistä lämpökäsittelyä. Kappaleen lämpötilan noustua 723 celsiusasteeseen sen ferriittinen kiderakenne alkaa muuttua austeniittiseksi. Samaan aikaan perliitissä oleva hiili ja muut seosaineet alkavat liueta muodostuvaan austeniittiin. Lämpötilan noustua A3-viivan yläpuolelle teräs on muuttunut kokonaan austeniittiseksi. Tämä kidemuoto on sitkeää ja hyvin muovautuvaa. Hiiltä se voi liuottaa itseensä enimmillään noin 2%. Hiilipitoisuus vaikuttaa oleellisesti karkaisussa saavutettavaan kovuuteen aina 0,7% asti. Sen jälkeen kappaleeseen alkaa jäädä kasvava määrä jäännösausteniittia, mikä estää kovuuden kasvamisen. Kappaleiden hehkutukseen käytetään tavallisesti erikoisrakenteisia karkaisuuuneja, joilla prosessi voidaan tarkasti hallita. Lämmitys suoritetaan sähkön tai kaasun avulla. Hehkutuksesta aiheutuva kappaleiden pinnan hapettuminen, hilseily ja hiilen kato pyritään estämään pitämällä kuumennustila suojakaasun täyttävänä. Karkaistavan teräksen hiilipitoisuus vaikuttaa oleellisesti hehkutuslämpötilaan. Muut seosaineet, kuten kromi, nikkeli ja molybdeeni, korottavat vaadittavaa lämpötilaa riippuen pitoisuuksista. Karkaisulämpötila, nousunopeus ja pitoaika vaihtelevat kappalekoon ja teräslaadun mukaan. Liian korkea lämpötila ja pitkä pitoaika aiheuttavat kiderakenteen kasvua, jolloin teräs tulee hauraaksi.
Hiilimäärän lisäksi myös teräksen jäähtymisnopeus vaikuttaa karkaisussa saavutettavaan kovuuteen. Tapahtumaa havainnollistaa teräksen jatkuvan jäähtymisen S-käyrät. Pystyakselilla on lämpötila ja vaaka-akselilla logaritminen aika. Käyrät kuvaavat alueita, joissa austeniitin muuttuminen toiseksi kiderakenteeksi alkaa. Tavoitteena on saavuttaa martensiittinen kiderakenne, jota alkaa muodostua MS-viivan alapuolella. Kappaleen jäähtymisnopeus riippuu sammutuslämpötilasta, massasta sekä sammutusnesteestä. Jäähtymiskäyrän mukaan kappaleeseen on ehtinyt muodostua hieman ferriittiä ja runsaasti bainiittia, ennen kuin martensiitin muodostaminen on päässyt alkuun. Toinen kappale on jäähtynyt niin nopeasti, että bainiittialue on ohitettu ja tuloksena on teräksen martensiittinen rakenne. Jäähtymiskäyrästöistä saadaan selville eri sammutusnopeuksia vastaavat kovuudet kullekin teräslaadulle. Teräksen seostaminen siirtää rakenteen muuttumisalueita oikealle, eli antaa jäähtymiselle lisää aikaa. Sammutusneste valitaan halutun sammutustehon mukaan. Vesi- ja suolaliuokset ovat tehokkaimpia sammutusnesteitä. Seosteräksille voidaan käyttää hitaampaa karkaisua sammuttamalla ne öljyyn. Myös suolakylpyjä, leijupatjaa sekä polymeerejä käytetään. Karkaisussa pyritään aina hitaampaan mahdolliseen sammutusnopeuteen, jossa saavutetaan haluttu martensiittinen kiderakenne. Sammutuksen tuloksena teräksestä on tullut kovaa, mutta toisaalta niin haurasta, että se voi sisäisten jännitystensä takia helposti murtua. Välittömästi sammutuksen jälkeen suoritettavassa päästökäsittelyssä näitä jännityksiä ja samalla kovuutta hallitusti pienennetään. Päästö suoritetaan kuumentamalla terästä 150-200 asteen lämpötilassa seosaineista ja kappaleen halutusta loppukovuudesta riippuen. Päästön jälkeen kappale saa vapaasti jäähtyä ilmassa. Runsasseosteiset työkaluteräkset päästetään edellä kerrotusta poikkeavasti korkeammassa lämpötilassa. Myös niin sanottujen nuorutusterästen päästö suoritetaan tavallista korkeammassa lämpötilassa, noin 500-700 celsiusasteessa. Nuorutuskäsittely tekee teräksestä erittäin lujaa ja sitkeää, kovuuden pienenemisen kustannuksella. Karkaisu leijupatjassa soveltuu pienille, runsasseosteisille teräskappaleille. Kuumeneminen tapahtuu erittäin tehokkaasti yli 800 asteisessa jauheessa. Sammutus suoritetaan lähes 200 asteiseen, suolaliuokseen tai leijupatjaan, niin sanottuna etappikarkaisuna. Kaasutiiviin uunin takaosassa on kuumennustila, jossa kappaleet hehkutetaan 0,05 millibaarin alipaineessa. Karkaisukäsittely on täysin tietokoneohjattu. Kuumennusjakson päätyttyä kappaleet siirtyvät automaattisesti uunin etuosaan, jossa tapahtuu sammutus ylipaineisella typpikaasulla. Runsasseosteiselle teräkselle soveltuvan karkaisumenetelmän etuja ovat pienet mittamuutokset ja sisäiset jännitykset sekä erittäin vähäinen kappaleiden pinnan hapettuminen.
Teräkseltä vaaditaan usein toistensa suhteen vastakkaisia ominaisuuksia, kuten kovuutta kestämään kulutusta ja samaan aikaan sitkeyttä kestämään dynaamisia rasituksia. Näihin vaatimuksiin voidaan vastata suorittamalla teräkselle pintakarkaisu. Niukkahiilinen 0,1–0,2% hiiltä sisältävä teräs ei karkaistaessa saavuta suurta kovuutta. Korottamalla kappaleen pinnan hiilipitoisuutta ja suorittamalla karkaisu tämän jälkeen saadaan pintakerros kovaksi, sydänosan jäädessä sitkeäksi. Pinnan hiilettäminen tapahtuu kuumentamalla terästä austeniittialueella yhdessä hiiltä luovuttavan aineen kanssa. Kaasuhiiletyksessä, joka on teollisuudessa yleisimmin käytetty hiiletysmenetelmä, luovuttava aine on kaasu, esimerkiksi propaani. Korkeassa hiiletyslämpötilassa kaasun hiili ensin siirtyy kappaleen pintaan, jonka jälkeen se kulkeutuu kappaleen sisään. Kaasuhiiletyksen etuja ovat tapahtuman hyvä hallittavuus ja säädettävyys sekä soveltuvuus automatisoituun prosessiin. Karkaisu ja päästökäsittelyt suoritetaan normaalisti kunkin terästyypin ohjeiden mukaan. Tuloksen laatua tarkkaillaan jatkuvasti muun muassa säännöllisin kovuusmittauksin. Tietokoneohjattuun prosessiin syötetään raaka-ainetiedot sekä halutut hiiletykseen liittyvät parametrit. Automaattinen prosessin ohjaus huolehtii oikeasta panoksen lämmityksestä ja hiiletysatmosfääristä. Lämpö ja kaasut pysyvät kellouunin sisällä, vaikka luukku avataankin panostusta varten. Kappaleiden pinnan hapettuminen on vähäistä, koska ne eivät ole ilman kanssa kosketuksessa ennen sammutusta. Karkaisukäsittelyn aikana syntyy kappaleeseen usein sisäisistä jännityksistä aiheutuvia muodonmuutoksia. Parempaan mittatarkkuuteen päästään sammuttamalla kappale puristimen tarkkamuotoisten leukojen välissä. Läpisyötty uuni soveltuu pienosien jatkuvatoimiseen hiiletys-, nuorutus- ja hiilitypetyskäsittelyille. Uunivaiheen jälkeen osat sammutetaan vesipolymeeriseokseen tai öljyyn. Induktiokarkaisussa kuumennetaan teräksen pintakerros suuritaajuisella sähkövirralla rajoitetulta alueelta A3-rajan yläpuolelle. Nopean ja tehokkaan kuumennuksen jälkeen seuraa välitön vesisammutus. Menetelmä soveltuu hyvin sarjatuotantoon, koska prosessi voidaan helposti automatisoida. Sopivin raaka-aine induktiokarkaisuun on nuorutettu keskihiilinen teräs. Saavutettu pinnan kovuus on riippuvainen lähtöaineen hiilipitoisuudesta. Typetys eli nitraus on pintakäsittelymenetelmä, jossa niukkahiilistä terästä kuumennetaan alle 600 asteessa typpeen
typpeä luovuttavassa väliaineessa. Kappaleen pintaan typpi muodostaa kulutusta kestävän kovan ja liukkaan pinnan. Samalla kappaleen väsymyslujuus paranee jopa 50%. Mittamuutokset ja sisäiset jännitykset ovat vähäisiä, eikä nopeaa sammutusta tarvita. Typetys soveltuu viimeiseksi käsittelyvaiheeksi muuten valmiille kappaleille. Typetysmenetelmistä mainittakoon kaasutypetys, hiilitypetys, jonitypetys ja Tenifer-käsittely. Lasersädettä voidaan käyttää nopeaan paikalliseen pintakarkaisuun. Käsiteltävä alue, karkaisusyvyys ja kappaleeseen tuotu lämpömäärä voidaan optimoida niin, että haluttuun kohtaan saadaan maksimaalinen kovuus. Muodonmuutokset jäävät yleensä niin pieniksi, ettei jälkikoneistusta tarvita. Rajoittava tekijä laserkarkaisun laajalle käytölle osana kappaleen valmistusprosessia on laitteiston tämänhetkinen korkea hinta. Teräksen karkaisussa on 3 vaihetta, mutta satoja eri sovelluksia. Teräksen seostus, halutut ominaisuudet, kappaleen koko, muoto ja monet muut seikat vaikuttavat karkaisuprosessiin. Korkea ammattitaito, nykyaikaiset tuotantovälineet sekä jatkuva laadun seuranta varmistavat sen, että teräksen ominaisuuksista saadaan kaikki se hyöty, mitä siltä vaaditaan.